Moikka moikka ja tervetuloa mun kanavalle. Mä just heräsin ja tälleen perheen isänä, niin kun lapset vielä nukkuu, niin pystyy tekemään videon. Se ei ole aina helppoa. Mun nimi on Jarno ja tänään mä haluan puhua vähän kielen oppimisesta. Tai sanotaanko, että omaksumisesta. Haluan puhua vähän Stephen Krassenin comprehensible input hypoteesista ja input-hypoteesista. Eli input sen voisi kääntää tämmöiseksi syötöksi. Eli se mitä me kuullaan ja luetaan, niin se on sitä inputtia. Eli saadaan sisälle paljon tavaraa niin sanotusti. Kielen omaksuminen ja ajatellaan lapsen kielen, miten lapsi omaksuu ensimmäisen kielen, niin siihen tarvitaan tosi paljon sitä niin sanotusti materiaalia. Eli se lapsi kuulee paljon puhetta ja se lapsi kuulee paljon puhetta tietyssä kontekstissa, mikä on sen lapsen tasolla. Eli jos televisiossa pyörii uutiset tai aikuiset puhuu jotain niitä näitä, niin lapsi kuulee sieltä tuttuja äänteitä, mutta hän ei välttämättä niitä osaa yhdistää tietyllä tavalla yhtään mihinkään. Mutta sitten, jos lapsi on vanhemman kanssa, aikuisen kanssa ja puhutaan vaikka, että katso, tuolla on kissa, niin sitten kun tämä inputti on, sisääntulo on ymmärrettävää, niin lapsi omaksuu sen kielen. Ja sitten kun se on joka päivästä, joka päivä nähdään niitä kissoja, koiria, lintuja, niin lapsi omaksuu sen automaattisesti tiedostamatta. Ja vuosien kuluessa lapsi kehittää itselleen sen tavallaan automaattisesti sen kieliopin sinne päähän. Hän ymmärtää ranskan kielessäkin sen, että siellä on se le-artikkeli, kun se on tietty kissa, tai sitten siellä on un artikkelit, kun puhutaan vaan jostain kissasta ja niin päin pois. Rakenne tulee selkeästi je mange du pain, le pain. Esimerkiksi näin. Toistojen kautta. Eli sama, jos me ajatellaan niin kuin aikuisena. Meillä on kyky lukea. Meillä on kyky tehdä erilaisia asioita, että me tavallaan omaksutaan ja opitaan asioita. Mutta jos me puhutaan sitä omaksumisesta, niin täytyy ymmärtää se, että kun aikuisena me kuunnellaan ja sitten jos me luetaan, niin samalla tapaa, kun me toistetaan sitä samanlaista asiaa, kuin että me oltaisiin lapsia ja me kuunneltaisiin aikuista ja meillä on se konteksti, niin samalla lailla kun meillä on se kontekstikirja esimerkiksi, mikä on meille, meidän tasolle, mikä se taso ikinä onkaan, niin sopivaa, niin me ymmärretään sieltä ja me omaksutaan sitä kieltä, kielen rakennetta ja niin päin pois. Eli paljon samaa on tässä hypoteesissa, jos ajatellaan, että puhutaan sitä comprehensible input hypoteesista, niin siinä on paljon samaa sille aikuiselle opiskelijalle kuin sitten esimerkiksi sille lapselle. Mutta aikuisena meillä on erilainen kapasiteetti ja erilainen kyky tehdä asioita, niin se erottaa meidät tavallaan siitä lapsen ensimmäisen kielen, ensikielen siitä omaksumisesta. Siellä ei tapahdu tavallaan millään tavalla sitä opettelua tai että jotain asiaa niin kuin opiskeltaisiin.
vaan siellä ehkä tapahtuu tai tapahtuukin enemmän sitä toistoa, päivittäistä toistoa sen kielen kanssa, mikä on lapselle sitä kuuntelemista ja pikkuhiljaa sitä puheen tuottamistakin. Ja sitten kun se on vielä ymmärrettävää, se on niin sanotusti kontekstissa olevaa ymmärrettävää kieltä, niin silloin se vuosien saatossa vaan menee sinne lapselle, sinne korvien väliin, aivoihin. Ja sanotaanko 5-6 vuoden iässä, niin lapselle on muodostunut se kielioppi sinne päähän, mikä taas aikuisilla on monesti tiedossa. Se kielioppi, kun sitä on opiskeltu pitkään, tiedetään kaikki jutut, mutta välttämättä sitten se puhuminen ja se outputti, ulostulo ei ole niin selkeää ja niin ymmärrettävä välttämättä, vaikka me tiedetään säännöt ja ymmärretään paljon, mutta sitten se on erilaista kuitenkin, mitä sillä 6-vuotiaalla lapsella, kun se puhuu sitä äidinkielenään, esimerkiksi ranskan kieltä. Mutta täytyy ymmärtää se, että kun me aikuisena opiskelijoina me altistetaan itsemme sille ymmärrettävälle sisääntulolle, sille ymmärrettävälle kielelle tosi paljon. Meidän täytyy kuunnella monta tuntia, siis tuhansia tunteja meidän täytyy kuunnella, meidän täytyy lukea tosi paljon. Ja aina kaikki puhuminen ja kaikki kirjoittaminen, niin pitää ymmärtää, että se on tavallaan sen niin kuin lukemisen ja kuuntelemisen tulema. Tavallaan semmoinen niin kuin tulos. Että se on se asia, mikä tapahtuu, kun me niin kuin luetaan ja kuunnellaan. Ja me ollaan siinä kontekstissa. Kun meille monta kertaa tulee ne samat asiat toistoina. Tuolla on kissa ja tuossa on telkkari ja tämä on sitä ja tuo on tuota ja niin päin pois. Niin me kielen opiskelijat hyödytään siitä tavallaan ymmärrettävästä sisääntulosta, kun se on meidän tasolla ja vähän yli. Voidaan sanoa, että se olisi vähän niin kuin plus 1 yli. Eli me luetaan jotain tekstiä vaikka, niin me ei ymmärretä sitä niin kuin 100%, vaan että vaikka 70-80% ymmärretään ja sitten siellä on muutamia sanoja aina. Ajatellaan vaikka 10 sanasta, niin me voidaan ajatella, että me ymmärretään sieltä 8. Muutama sana voi jäädä pois. Tai sitten me ymmärretään kaikki, mutta ei välttämättä ymmärretä ihan niin kuin tarkasti, että mitä tämä nyt on. Mutta jos se on se teksti sellaista, että me ei ymmärretä siitä, kun sana ja sitten lauseessa on vaikka 10 sanaa, jotka on ihan outoja, niin se ei oikein auta meitä. Mutta hei, tämmöistä hieman sieltä täältä keskustelua aiheesta comprehensible input ja input ja kielen omaksuminen. Moi moi!